taustalla on Kallion kirkko, mikä tarkoittaa sitä, että tää yö me ollaan Kalliossa. Nyt tähän väliin katsotaan kuitenkin, että mitä mieltä ihmiset on siitä, tai mitä ne ajattelee, mitä yöllä tapahtuu täällä Kallion kaupungin osassa. Öisin. No kyllä siellä varmaan edelleen sitä hierontaa tapahtuu. Joku ryöstää jotain ja hakkaa toista. Että onhan se värikäs paikka se Kallio. Ja nyt kun nämä kaikki ennakkoluulot on käyty läpi, niin nyt me lähdetään niitä rikkoa. Mennään. Uju. Kaikki tykkää tämmöisistä faktoista aina, niin tästä teille pari Kalliosta. Kallio on Helsingin kantakaupungissa, itäisessä osassa sijaitseva kaupungin osa. Tää oli ennen, sanotaan 60-lukua asti, niin tää oli semmoinen lapsiperheiden paikka, niinku työväen lapsiperheiden paikka, että jengi asui täällä yksiöissä tai kaksiöissä. Ja koska kuva ei meinas törmää äsken autoa, nyt joudutaan ottaa tämmönen pienen kiusallinen leikkaus tähän. Mut nykyään siis oikeastaan Kalliossa asuu enää nuoria aikuisia, opiskelijoita ja taiteilijoita. Tuossa mun takana on muistomerkki meidän kansallistaiteilija Vesa-Matti Loirin kunniaksi. Vesku menehtyi valitettavasti viime vuonna ja nyt hänen kasvot on ikuistettu tuohon siltaisen seinään. Rest in peace, Vesku. Mukavia ihmisiä, nuoria yleensä käy yöaikana. Ja taksikuskit ilmeisesti käy. Mä aloitin 23:07 loppu. Nyt me ollaan Vaasan kadulla. Ja ennen kuin joku Jonne oikeasti sanoo, että Vaasan katu on Harjussa ja Kalliossa, niin me ollaan nyt Kalliossa. Tää kuuluu Kallio. Mut niin, ollaan Vaasan kadulla siis. Ja tää katu on tunnettu siitä, että täällä on ihan törkeästi baareja. Oikeesti ainakin 10-20 baareja. Mulla ei ole tarkkaa lukua, tässä olisin halunnut antaa tähän, mut ei oo. Hyvää iltaa. No iltaa. Mitäs joku uutislähetystä? No ei ihan. Haluatteko tulla haastatteluun meille? Iastuttava paris. Jos on niskatkin vaikka jumissa, niin sanotaan hierontapaikkoja löytyy vähintään yhtä saman verran. Mut ei mitään, katsotaan mitä Vaasankadulla meille tarjoaa. Oikeastaan tuo äskeinen juonto, niin tuohan oikeastaan tiivisti tätä koko Vaasankadu. Et tässä on oikeastaan kaikki nähtävä, mitä täällä on. Ihan tässä hyvin kotimatkalla tässä on. Asut sä jossain tässä Kalliossa vai? Mä asun Alppilassa. Käytkö usein täällä Kalliossa pyörimässä? Kyllä. Yöaikaa? Joo. Mitä tulee tehtyä ja missä tulee aikaa vietetty eniten? Tässä Vaasankadulla ja Helsingin kadulla. Minun veljeni ja minun paras ystäväni täyttää nyt 20 vuotta. Hänellä on viimeinen minuutti teininä. Yes. Menossa tässä. No niin. Tuo ja katso sitä kelloa. Teini juttuja, sano teini juttuja. 5, 4, 3, 2, 1. Mutta jatkuu tästä vielä. No tässä me varmaan vähän juhlitaan ja sit varmaan vaan nukkumaan, että jaksaa juhlia lisää myöhemmin. Ollaan saavuttu Brahen kentän kupeeseen ja se tarkoittaa sitä, että tämä kalliokierros alkaa olla pikkuhiljaa ohi. Ikäviä ihmisiä ei sattunut. Mun mielestä kaikki oli tosi hyvällä mielellä ja tosi positiivisia. Tämmönen oli kuitenkin tää jakso. Katsotaan mitä me tehdään ensi kerralla. Tai missä me ollaan silloin.